saavun luo, pian taijat raukeaa, tien seikkailuihinsa sun lausees johdattaa. Sen tien, jos kanssain jaat, niin kuulla saat sä kaiken sen, mitä täyttää sydämen. Sen tien, jos kanssain jaat, niin kuulla saat sä kaiken sen, mitä täyttää sydämen. Täällä sitä ollaan oikein aidossa Linnan viinikellarissa, ja täällä on hienoja viiniä. Ja mä yritän tässä löytää teille tämän illan vieraille sopivaa, nimittäin illan vieras on aika erikoislaatuinen tyyppi. Ja tässä ainakin täytyy vähän toisenlainen pullo. Ja nimikin on Père Anselme Lafiole du Pape, hienostunut, maustinen, tasapainoinen punaviini tyylikkäässä vinossa ja noitetussa pullossa. On se vähän vino, mutta saattaa olla se tämän illan vieraskin vähän vino, nimittäin hänen mottonsa kuuluu, että jokainen on kuollessaan luuseri. Tämähän on hyvä show, kun saa ilmeisesti viiniäkin. Loistava merkki, mielimerkki, kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia. No niin, Ruben, tervetuloa tänne. Kiitoksia. Linnaan kyläilemään. Tää on mukavaa, kun saa juoda alkoholia TV:ssä. Niin, alkaa, mutta on perjantai-ilta, koska sopii hyvin tähän perjantai-illan fiilikseen. Näin on. Tää oli niinku erikoislahja vaan sua varten, tämä viini nimittäin. Mä haluan nyt onnitella tämän viinin myötä sua siitä, että sä sait tämän hienon Venla-palkinnon tässä keväällä. Ja mun pitää kyllä myöntää lievä katkeruuteni siitä, että mä en ollut edes ehdolla. Mutta mä oon kestänyt sen, oikein se osoitteeseen meni, että se oli oikein hyvä juttu. Mullahan on se periaate, että silloin kun ei mitään palkintoa tule, niin mä en koskaan tule paikalle, koska se näkyy mun kasvoista se pettymys niin suoraan, että turha tulla paikallekaan. Ja usein niin kun puristelen sitten, kannattaa mennä nopeasti pois puristelemaan hampaita jonnekin takahuoneeseen. No mutta nyt tuli palkinto ja olet nyt nauttinut siitä, eikö niin, ja elämä on muuttunut suorattomasti sen jälkeen. Valitettavasti se ei kauhean paljon muutu näistä televisioalan palkinnoista, koska mä luulen, että periaatekai on se, että televisioalalla loppujen lopuksi palkitaan, kun tarpeeksi kauan on keikku, niin kaikki. Ja mikä onkin demokraattista, että pitäisi Suomessa olla niin paljon palkintoja, sama periaate kuin missikisoissa nykyään, että missikisoja on niin paljon, että jokainen suomalainen on kohta siellä. Niin, miss internet ja miss sitä sun tätä. Kyllä. Mutta tosiaan se oikea syy, miksi sä oot täällä tänään, niin johtuu siitä, että mä tähän ohjelmaan haluan ihmisiä, ketä mä itse ihailen ja kenen tekemiseen mä arvostan. Ja sus on montakin piirrettä, mitkä on mun mielestä hienoja ja makeita ja ihailtavia ja esimerkillisiä. Yksi niistä on se, että sä et kauheasti kuvia kumartele, vaan sä meet niin kuin sen mukaan, miltä susta tuntuu. Ja useammassakin lehtiartikkelissa, ja mekin ollaan tavattu parin kertaan sun ohjelmassa, niin on käynyt semmoinen ilmi, että tuommoinen niin kuin paskan tärkeys ja just tällainen tämmöisten ehkä oletettujen auktoriteettien kumartelu, se ei ole sun mielestä kauhean kunnioitettavaa. Niin mistä tämä on alkanut, ja please kerro vähän. Se on varmaan siis alkanut mun luonnevioistani, jotka tulivat jo nuorena esiin. Ilmeisesti mä en tiedä, mistä mä oon saanut sen ajatuksen alun perin, olisikohan vanhemmat sen jotenkin mulle opettanut, että auktoriteetti pitää ansaita. Ja niinhän ei ole usein suomalaisissa organisaatioissa, vaan se on niin, että pitäisi niin kuin sokeasti totella. Ja mä olen ehdottomasti sitä mieltä, että auktoriteetti pitää ansaita. Ja sit mä en ymmärrä sitä, minkä takia niin kuin ihmistä pitäisi kunnioittaa sillä perusteella, että hän on paskan tärkeä. Et se riittää, kun ihminen on tarpeeksi paskan tärkeä, niin häntä pitäisi sitten kunnioittaa sen takia. Sitä mä en ymmärrä alkuunkaan. Munhan elämä on ollut tässä suhteessa kauhean helppoa, koska mä oon saanut kaikin puolin, koska mä oon saanut täydellisen vapauden, kun mä oon tämmöinen narri, kun mä olen. Mulla on siis huomattavasti enemmän vapautta kuin monella ihmisellä. No, tämä on se hassu asia, koska mä oon kanssa kokenut siis samalla tavalla niin kuin tässä monta vuotta, että saa aika paljon anteeksi sillä, kun no se on se, kun se aina tolleen heiluu, niin kuin se saa tehdä. Ja sitten oli yksi lause jossain, onko se sun, suoraan sun lainauksesta vai onko se joku väliotsikko jossain jutussa, että kuulit ihmiset on sun mielestä naurettavia.
Ja mä oon äärettömän paljon samaa mieltä, nimittäin jo tänä päivänä kun Helsingissä kulkee, niin se on jotenkin musta kauhean, aika surullista oikeastaan se, että kun se pääasia on se, että kun ollaan hesalaisia, niin se on niin suuri kaupunki ja se on jotenkin niin suuri maailman metropoli, että siihen mennään vaan sille, että ketään huomaavinaan kai näin, että jos Whitney Houstonkin tulee vastaan, niin aika tuu Whitney ja sitten mennään ohi. Niin, siinä on, mulle joku on kertonut, että alun perin tämmöinen kuulaisen on kehitetty sitä varten, että suurkaupungissa, kun on valtavasti ärsykkeitä, niin täytyy jollain tavalla suojautua niitä vastaan, mutta sinne ei ole siitä ei ole mun mielestä kysymys kaiken maailman trendibaireissa, vaan kysymys on siitä, että kun kaikilla on multaa varpaiden välissä Suomessa, niin ne täytyy peittää se multa jotenkin tai unohtaa se mahdollisimman nopeasti. Ja mä oon odottanut tässä viime aikoina tässä luvatussa euronousukkaiden maassa sitä hetkeä, jolloin sukupuita aletaan jo väärentämään. Siis uskokaa tai älkää, usko tai älä, on semmoinen kun ihmiset keinotekoisesti vanhentaa jo valokuvia, niitä toonataan, jotta saataisiin näyttämään varmaan suku vähän historiallisemmalta kuin se on. Niin seuraava vaihe on se, milloin sukupuut väärennetään ja kyllä tässä on ruvettava itsekin hommiin. Okei, kaikilla on multaa varpaiden välissä, niin mikä on se sun multa, mikä sulla on? Mistä tuli aikoinaan Pikku Ruben? Kerro vähän siitä, että mitä sun niin kuin lapsuuden haaveet oli, mihin sä silloin tähtäsit? Pikku Ruben Olavi. Siis mun toinen nimi on Olavi, joka on tämän ohjelman suurin paljastus. Sieltähän Nummelta mä tulin, asuin 18 ensimmäistä vuotta maalla. Ja siis se Nummipusula, sama Nummipusula, missä nykyään Aira Samuliina asuu. Kyllä, kyllä. Siis hän on se Nummen kuuluisin. Ja sieltähän se tulee. Ja mun täytyy sanoa, että olen asunut nyt kaupungissa mitä 20 vuotta, mutta en mä vieläkään tunne oloani mitenkään kaupunkilaiseksi. Ja sitten mä ihmettelen, että otetaan semmoisia kauheita paineita siitä, että joku maalaisuus täytyy nyt yleensä peittää. Että niin kuin mitä hävettävää siinä on. Ja jos paskan tärkeys tässä elämässä jostain syntyy, niin siitä kun ihminen alkaa kutoa itselleen semmoista pakkopaitaa, että hänen täytyy olla tietenkin jotain muuta kuin hän pohjimmiltaan on ja mikä on elämähistoria. Siihen kuluu hirvittävästi energiaa ja säälittää se, että monet ihmiset on valinnut sen tien. Aivan. Mutta tämmöinen niin paskan tärkeys ja semmoinen teeskentely, niin sehän ei kuitenkaan tarkoita sitä, että on vain yhdenlainen, eikö niin? Vaan kyllähän sä kuitenkin oot monenlainen eri tilanteissa ja se on, joka tapauksessa meillä on eri rooleja, mutta se ei välttämättä me kuitenkaan tee näisyyden piikkiä. Niin, siis jos joku sanoi esimerkiksi mulle, että mä en koskaan nuoliskele, se on vähän kauniisti sanottu, että mä en kuvia kumartele, mutta siis se on fakta, että ainakin mun alalla ja kyllä aika monella muullakin tulee semmoisia vaiheita, kuten tiedämme, että on pakko nuoleskella tai olla hiljaa. Ja mulla tulee aika usein semmoisia tilanteita, että tekisi mieli sanoa yhtä sun toista, mutta ei sano. Tässä mielessä se on aikamoinen illuusio, että mua pidetään niin kauhean suorapuheisena. Kyllähän mä osaan pitää suuni kiinni, kun mun on pakko pitää suun kiinni. Koska kyllä meidän velvollisuus myös, että jos itse huomaa jotain toisesta ihmistä, niin mun mielestä meidän velvollisuus on myöskin pitää toisia ihmisiä hengissä, eikä lähteä niin kuin jokaista... Ei, mä en tarkoitakaan sitä, että tuommoisissa normaalissa elämäntilanteissa, vaan mä tarkoitan suhteessa ihan valtaan. Niin siis kyllähän on pakko pitää suunsa kiinni, varsinkin kun tämä on tämmöinen reserviupseerien maa. Niin kyllä se on pakko marssia välillä siinä järjestyksessä, vaikka ei oikein huvitakaan. Siis onhan mulla tietenkin paljon enemmän vapautta kuin esimerkiksi raskasta työtä tekevällä sairaanhoitajalla sairaalahierarkiassa. Huomattavasti enemmän, mutta jossain se raja tulee vastaan. Ja sille ei voi yhtään mitään, että ne, joilla on valta, jos ne tekee jotain väärinkäytöksiä, niin heidän vapautensa pestä kätensä asiasta on paljon suurempi kuin tietenkin niiden, jotka on alaisia. Että haluaisinpa nähdä useammin Suomessa se, että johtoporras myöntää virheensä. No niin, joo, kyllä kiitos samoin. Mutta mistä on tullut tämä tämmöinen, niin kun sä puhut paljon vallasta ja niin kun tämmöistä jotenkin kuvasta, mikä on niin kun, ajatellaan niin kun ylhäältä alaspäin, joku tämmöinen hierarkinen systeemi, niin mistä tämä tämmöinen on sun niin kun päähän pälkähty? Varmaan oikein vastaus, että mä en oikein tiedä, mistä se alun perin on lähtenyt liikkeelle itsekään. Mua kiinnostaa semmoinen asia, että ihmiset on mullekin sanonut, että sulla on auktoriteettiongelma. Kun taas se, että elää lampaana koko elämänsä, sitä ei psykologisoida, eikä se ole koskaan ongelma. Mä luulen, että muottaa vallankäytössä usein päähän yksi asia. Jos se puhuu toista ja tekee toisin, tai jos valta muuttaa sääntöjä
kesken matkaa, joo, niin että se on täyttä mielivaltaa, niin sellainen ottaa mua päähän. Onhan mulla esimerkiksi ollut tuota hemmetin hyviäkin pomoja, mutta kyllä silloin huomaa nimenomaan sen eron. Ja sitten se, että pitäisi kunnioittaa jotain auktoriteettia sen takia, että hänellä on joku titteli, niin voi hellantetta sentään. Jos Ruben olisi pomo, jos saisit jonkun niin kuin... Siis luojalle kiitos, että en ole, mutta siis kyllähän mä olisin ihan hirveä diktaattori. Mä oon niin lyhytpinnanen. Mä olisin just sellainen, mitä mä haukun varmaankin. Ja sit kun mulla on nää kauteni ja kauteni, niin mä luulen, että mä olisin myös täysin epäjohdonmukainen. Koko organisaatio joutuisi kokemaan sen, että nyt se on sillä tuulella, että ei musta ole pomoksi. Niin, mutta jotenkin, koska mä kokisin semmoisen, että okei, varmasti on paljon semmoisia pomoja, jotka ei osaa sitä hommaansa ihan niin hyvin. On semmoisia alaisikin, jotka ei osaa sitä omaa hommaansa, mutta ennen kaikkea musta tuntuu, että se mättää siinä, että milloin sä tai milloin mä olisin omalle pomolle niin mennyt sanomaan, että hei, mä haluaisin, että saisit tällainen pomo. Että me aika usein, mä tiedän sen samaa, mutta me aika usein väitän, että me Suomessa niin kuin oletetaan, että kun ton pomon pitäisi tietää, miten sen pitäisi mua kohtaan käyttäytyä, mutta me ei olla suinkaan itse valmiita ollenkaan auttamaan. Ihan sama tietenkin suhteessa alaisiin. Tämä on se viestintäjuttu. Marko, mikä... eri mieltä. Kun ojentaa auttavan kätensä, joka mun tapauksessani on usein ihan niin kuin Jeesus ojentaisi auttavan kätensä johtajalle, niin siitä seuraa kyllä usein aika huonoja juttuja. Mun mielestä voisi olla hyvä, että naisjohtajien määrä lisääntyisi Suomessa. En mä sano, että se automaattisesti mitään parantaa, mutta mä luulen, että se, että nämä tietynlaiset poikien pelikerhot menisi vähän sekaisin, niin olisi erittäin hyvä asia. Ja mä uskon, että jos ojentaa sen auttavan kätensä, niin tämän armoitetun tulosvastuun kautena, jolloin kaikki pelkää oman tonttinsa puolesta, niin mä en oikein hirveästi siihen usko. Mä en siis usko sille, että hyvällä tahdolla niin kun voidaan noin vaan saada juttuja aikaan. Ei mun mielestä oikeastaan pomon täydy olla niin kun mitenkään kauhean mukava. Se pomon tehtävänä on sanoa suoraan asiat. Ja sanoa ne niin, että niitä ei kaunistella, että tietää missä mennään. Ajattelet, että se pienennet susta tulee TV tai yleensä esiintyjä? Koko mun elämän ajan on toteutunut sama draama, siis toistunut koko ajan. Mä olin koulussa nipottaja, tein ihan hirveästi töitä, että mä saisin hyvät numerot. Silloin mä sain vapauden puhua, mitä mä puhun. Mä sain vähän pilailla, mä olin opettaja ja vähän lellikkikin. Ja sit mä olen välillä ollut myöhemmin lellikki ja vähän vähemmän lellikki, kun yrittää nyt sitten tehdä jollain tavalla hyvin kuitenkin hommansa vaihtelevalla menestyksellä. Mun varsinainen unelma ei ollut tää esiintyminen sittenkään, vaikka mä oon aina halunnut, että mä halusin psykiatriksi, lääkäriksi. Mutta siinä kävi niin, että mun isä käänsi mun pään ja mä pyrin valtiotieteelliseen. Lähinnä siitä syystä, että valtiotieteellisessä tiedekunnassa eli rupeaa poliitikoksi, voi aiheuttaa paljon vähemmän vahinkoa kuin tämmöinen ihminen, jolla on peukalo keskellä kämmentä lääkärinä. Ja täytyy... Mä koen tänä päivänä, niin kuin se mitä Ruben Stiller aika paljon, niin sä oot semmoinen niin verbaalinen kirurgi, kun sä pyörität omaa ohjelmaansa siellä niin kuin... Käyt asioita läpi. Kaunis kielikuva. Niin, pidän tästä. Niin, verbaalinen kirurgi. Mä keksin sen just äsken. Se on, kuulostaa hyvältä. Mä en ole suunnitellut sitä yhtä etukäteen. Se tuli äsken mieleen. Se no hyvä niin jos on, mutta mä ajattelin näin, että onhan me jotain asiaa, että tässä vähän viime aikoina katunut. En mun lääketiedettä olisi pitänyt pyrkiä opiskelemaankaan, vaan ehkä psykologia on aina kiinnostava ja sosiaalipsykologia. Ja opiskella kieliä. Eikö aika usein ajatella, että jos joku menee opiskelemaan psykologiaa tai psykiatriksi, niin sillä omassa päässä viiraa... Pitää täysin paikkaansa. Siis 100%. Mullahan on virallisesti hullun paperitkin, joita mä en saanut teeskennelleen, kuten eräät. Ja pitää täysin paikkaansa, ellei mulla olisi ollut toi pääkoppa välillä aika niin kun sekaisin ja kupoli himmeenä niin sanotusti, niin enhän mä olisi tietenkään halunnut näihin hommiin, näihin psykologihommiin. Mutta nyt koko kansa, tai valitettavan pieni osa vielä toistaiseksi, kärsii mun näistä kaiken maailman päähänpistoista. No, yksi sellainen juttu, kun mä oon tämmöinen niin kuin intohimoinen positiivisuuden tai semmoisen niin kuin elämään uskon tavallaan eteenpäin viejä. Ennen kaikkea semmoisen, että jotenkin mä uskon siihen, että meillä kaikilla on aika paljon niin kuin mahdollisuuksia säädellä sitä omaa elämää ja niin kuin siihen, että mihin me päästään. Eli
Eli me saadaan tiettyjä juttuja, on se nyt sitten kohtalo ja geenit ja bla bla bla, mutta sitten mä itse loppuisi rakennan niin sen oman polkuni siitä. Ja sitten kuitenkin niin aina toistuvasti sun hölytyksessä ja sun anteeksi, puhun hölytyksestä, tässä sinun verbaalikirurgiassasi tulee esiin niin pessimismi ja se, että ihminen ei ole omanansa seppä, vaan me jotenkin täällä mennään vaan johonkin, mihin sattuu. Niin siis, miten, onko tämä niinku totta, onko se joku rooli, onko se tapa niinku ärsyttää vai onko se ihan oikeasti? Kyllä se on ihan oikeastikin. Ensinnäkään mä en usko siihen tämmöiseen elämänhallintaan, että ihminen yksin on oman onnensa seppä. No ei nyt yksin, mutta siis yksi tekijä kuitenkin aika tärkeä. Jos mä olisin yksin tehnyt hommia, niin mulla ei olisi esimerkiksi televisioalalta koskaan mua palkittu, että kyllä se on niiden muiden ihmisten ansiota hyvin pitkälti. Joo, joo. Mutta mitä tulee tähän pessimismiin, niin mä oon tietyllä tavalla musta huumorin ystävä. Ja minkä takia? No varmaan sen takia, että mun pää ihan, ja se on nyt ihan oma vika ollut kyllä, niin on ollut välillä aika sekaisin. Niin siinä on vaan kehittynyt semmoinen musta huumori. Samoin mua ärsyttää suunnattomasti, että asioita kaunistellaan. Joo, joo. Se on semmoinen niin kuin... Mut se ei ole millä tavalla samaa kuin siis positiivisuus tai myönteisyys. Ei kaunistelu liity siihen mitenkään. Tämä on just se mikä niin kuin siinä tavallaan, mistä mulle tulee se paha mieli, on se, että nämä helposti just yhdistellään. Että se, että jos joku kaunistelee, sehän on vääristelemistä. Se on mun mielestä paskan tärkeyttä taas tietyllä tavalla. Niin se ei ole mitenkään yhtä positiivisuuden tai siis, joka on kauhean sana, myönteisyyden tai elämän uskon kanssa. Niin mä ajattelen itse niin, että koska on ollut kaudet ja kaudet välillä, niin jos te ei voi todellakaan syyttää ketään muuta, niin mun täytyy sanoa, että ei voi olla mitään elämäniloa, jollei ole jotain vertailukohtaa oikeastaan siihen. Ja se, että välillähän niin kuin tuolla pään sisällä itse kullakin menee aivan päin helvettiä. Ja sit mä en usko siis siihen, että mä voin päättää tunteistani. Siis se ei kerta kaikkiaan mulle onnistu. Mä oon yrittänyt vaikka kuinka monta kertaa siis. Ja vaikka mä lukisin sen sarasvuon 10-15 kertaa, niin ei vaan onnistu millään. Et se ei kerta kaikkiaan onnistu. Jos mä päätän olla myönteinen esimerkiksi, niin ei semmoinen onnistu. Se on ihan sama kuin jos mä päätän, että mä en ole kateellinen. No ei, siis, ei sekään onnistu. No ei. Siis sanotaan niin kuin näin, että en mäkään usko siihen, että sä voit noin vaan päättää, mutta siihen voi vaikuttaa, eikä omiin tunnetiloihin voi vaikuttaa, mutta siis ne konstit on erilaisia. Mutta siis joskus, sanotaan niin kuin, kun mennään esiintymään, kun säkin olet molemmat esiintyjiä, niin eihän se sen yleisön vika, jos mulla on huono päivä himassa tai mulla niin kuin ei ole hyvä fiilis, niin kyllä mun kuitenkin velvollisuus on tehdä heille se hyvä mieli, jos he on tullut sitä hakemaan, niin silloin ammattiesiintyjä mun mielestä tehtävänä on pystyä sugeroimaan itse asiassa jollakin tavalla. Se ei ole valehtelemista, vaan se on joko mielikuvia käyttämään tai mulle se on liikkuminen, eikä kroppaa käyttämään, se mun tunnetila muuttuu ja silloin ne mun tunteet muuttuu, mutta ei se ole päätös, että nyt tunteet muuttukaa naps, vaan mä niin kuin teen sille jotain. Varmaan on noin, mutta mä en ole esimerkiksi ajattele koskaan tolla tavalla, että mun pitäisi tuottaa kauheasti ihmisille hyvää oloa, enkä ole muuten paljon tuottaa. Koska mä loppujen lopuksi ajattelen näin, vaan mä oon oman navan ympäri kiertävä Lasse Vireen. Et mä ajattelen, että mun täytyy hoitaa tämä homma mahdollisimman hyvin ja ammattitaitoisesti ja niin hyvin kuin pystyn, koska itse asiassa jos mä en hoida sitä, niin mulle käy huonosti. Mitä tulee yleisöön, niin sen hyvinvointia mä en ole kauhean paljon ajatellut, mun täytyy sanoa. Siis se ei tuu mulle tiedäksi koskaan oikein mieleen. Itse asiassa kun mä katson television kameraa aika usein, niin mulla tulee semmoinen olo, että siellä ei ole ketään. Ja välillä se on ollut ihan tottakin, koska katsojaluvut on ollut niin alas. Sano Ruben, miksi sä teet sitten televisio-ohjelmia, miksi sä teet julkista työtä, joka kuitenkin on ihmisiin vaikuttamista? Narsismista ilman muuta. Mulla ei ole oikeastaan mitään muuta projektia ollut, kun mä olen halunnut nimenomaan esiintyä. Sitten mulla on kaiken maailman semmoista työkalupakissa semmoista tilbehööriä, että mihin mä vähän uskon, mutta kun mä en usko mihinkään niin hirveästi. Niin kyllä sen voi sanoa näin, että se on narsismi. Mä en kuullut niihin suomalaisiin iskelmätähtiin, jotka kertoo haastatteluissa, että kuinka tuli mustiin pukeutuneet miehet ladasta ja vei heidät pakolla esiintymään, kun ne ei kehtaa niin kuin myöntää sitä, että heillä on narsistisia tarpeita.
Et mä en ymmärrä mitä hävettävää ei, siinä ei, on. Kyllä mäkin on narsisti, kyllä mä sen myönnän ehdottomasti. Ei siis, mut kyllä... Sehän on itsestään selvää. Ja sit mua ihmetyttää sellainenkin asia, että esiintyjien kohdallahan narsismihan on nyt itsestään selvää tietenkin. Mut siis, että ihmiset, jotka puhuu narsismista, ei ollenkaan koskaan näe itse, että heillä on mitään narsistisia tarpeita. Esimerkiksi mies, joka kehittää omaa uransa ja haluaa päästä omassa ammatissaan yhä pitemmän. Kyllähän se nyt perustuu narsistisiin tarpeisiin sekin. Mutta on kauniimpaa aina sanoa, että tässä palvellaan maailmaa ja tässä palvellaan niinku suuria asioita, isänmaata ja kaikkea muuta. Mä palvelen itseäni. Kun aika paljon siis kohtaa suomalaisia, ketkä pelkää hirveästi esiintymistä, pelkää erilaisiin uusiin tilanteisiin menemistä, niin mä väitän, että siellä takana on hirveän paljon sen mokaamisen pelko. Ja mokaamisen ja sitten itseironian pelko, että ei uskalta niin laittaa itsensä likoon. Ja näissäkin mun mielestä mä tykkään hirveän paljon sun tavasta tehdä, koska siis mokuja tapahtuu säännöllisesti. Kyllä, kyllä. Ja myöskin tuota. Se itseironia on hirveän voimakasta. Niin kuin esimerkiksi se on se, joka vakuutti, mutta meidän hallitsevasta presidentistä myös olemme sentään samaa mieltä, että on hyvä presidentti. Niin se itseironia, joka hänessä on, oli mulle semmoinen niin kuin oikein viimeinen niin kuin piste impäällä, että tossa on oikea tyyppi. Mä sanoisin tästä itseironista, että tässä on semmoinen vaarallinen asia, että se on tietenkin, kun sitä tekee televisiossa, niin eihän mikään ole mulle spontaania sillä tavalla siellä televisiossa. Ja siellä, ei, jossain ei, televisiossa. Siellä jossain televisiossa. hyvä, että on näin intiimi keskustelu. Mä sanoisin näin, että nyt siitä on tullut jo muotia, että ihmisen on pakko olla itseironinen. Ei ole, ellei ole syytä. Esiintyjälle se on hyvä juttu. Tapio Rautavaaran muistelmakirjassa on yksi kohta, jossa Rautavaara haastattelussa toteaa, että kansa pitää aina siitä, kun ihminen pistää itseään halvalla, koska silloinhan se ei ole vaarallinen, se on yksi meistä. Ja tähän perustuu itseironian voima tuossa esiintymisessä. Muuten esimerkiksi mun kohdallani, niin on helpompaa olla itseironinen kuin se, että ei ole itseironinen. Se helpottaa elämää uskomattoman paljon. Ja mua oikeastaan ihmetyttää sitten television ulkopuolella se, että ihmiset ei halua elää helppoa elämää, mitä mä oon aina halunnut. Ettei tule, sehän on myös sitä, että haluaa, että ei rikkoa odotukset, koska odotukset on niin ahdistavia. Ja mä luulen, että mulla on vähän tällainen pointti, että kun mä nipotin koulussa ihan hirveästi ja yritin päästä luokan priimuksessa, en koskaan päässyt, olin kolmas, niin mä luulen, että mä taistelen vähän sillä myös niitä odotuksia vastaan. Mä olin kyllä ihan mä tiedän, sulla on 6 laudaattoria, mä en anna sitä koskaan anteeksi. Otetaanko sille? Otetaan, tämä on katkerama. Mä menisin pudota persilleni lattialle, kun mä luin, että Dame Edna, siis tämä kuuluisa TV-juontaja, joka itse asiassa alun perin Australiasta ja sen tehnyt uransa Englannissa, siis mies, joka pukeutuu naiseksi ja pistää kaikkia 6-0, niin mihin perustuu sitten se, että se on sun mielestä just niin makea tyyppi? Se opetti mulle yhden asian. Mä en katso niin noita juttuja mitään muuta kuin oikeastaan töitten takia, että mikään viihde ei niin kuin näytä mulle enää viihteeltä, vaan miten joku tekee sen. Ja sillä Dame Ednalla, joka on siis mies, joka on pukeutunut naiseksi, niin sillä oli erittäin taitava tapa piruilla. Siis hän piruili sillä tavalla, että se on ystävällistä. Joo. Ja sitäkin minun kyllä... Oppi on mennyt kyllä perille sulle. No oppi on mennyt vähän perille. Yksi asia kyllä on semmoinen, että mitä on tullut mietityttyä, kun on tullut tehdyksi yhteen sun toista asiaa, että kaikkien niiden, jotka haastattelee ihmisiä, kannattaa aina kysyä niin kuin yksi kysymys itseltään, että haluaako häpäistä ihmisen? Mikä on se valta, mitä itse käyttää? Ja miksi haluaa häpäistä jonkun? Vaikka hänellä olisi valtaa, jos se pointti on siinä, että hänet häpäistään, niin olisikohan siinä vähän niin kuin siinä jotain halpaa? Ja on ihan selvä. Siis siellä kuitenkin on näin hienoja ajatuksia, siis kyllähän se on siis positiivisuutta ja myönteisyyttä ja elämän uskoa. Kun ei saa vieraita, jos häpäisee, siinä on myös se pointti. Kyllähän se on niinku mukavempaa niinku se, että tiedän ihan itse, että kun alkaa tehdä näitä niin sanottuja häpäisyjuttuja, niin siis omassa myrkyssä kiehuu itse loppujen lopuksi. Ja toinen asia on sitten se, että siinä kyllä käy niin, että sitä ei tajua ennen kuin on itse julkisuuden kohteen.
kuluttajana ja joku pistää halvalla. Niin kauan on mukava tehdä tuota kaiken maailman koiruuksia muille. Mutta sitten on kauhean, on niinku peukalla Rubenillakin ollut susku, kun tuota tulee, vähän annetaan pikkasen päihin. Mähän on ollut varsinainen julkisuuden lellikki. Mutta silloin kenties tajuaa sen, että mitä valtaa itse on käyttänyt, tai sitten ei. Mitä sulle niin kuin, tarkoittaa itsetunto ja sen vahvuus? Mitä sä niin kuin, käsität sillä? Koska mä oon sitä aika paljon itse funtsinut niin kuin, suuntaan ja toiseen. Mä en usko mihinkään yhteen itsetuntoon. Mä en olisi tällä alalla esimerkiksi, jos mulla olisi niin sanottu terve itsetunto kaikkien mittareiden mukaan, niin enhän mä koskaan esiintyisi. Mun yksi kollega sanoi aikoinaan mulle radiossa, että jos ihmisellä ei ole luonnevika, Ruben, niin turha yrittää pyrkiä huipulle tällä alalla. Ja mä omalta kohdaltani kirjoitan sen ehdottomasti. En mä tiedä, jotainhan mä oon siellä kompensoimassa, mutta mitä mä oon kompensoimassa on mulle itselle aika hämärä asia. Onhan se, siinähän on sekin puoli, että se, että ihmiset huomaa ja että on huomion kohde, niin kyllähän sen joitain semmoisia aukkoja, jotka on itsessä, niin lääkitsee. Että en mä, jos mä olisin terveempi, niin en mä olisi ehkä psykiatri mun päällä, mutta sitten mä tekisin kyllä jotain muuta. Kun meissä kuitenkin, meissä kaikissa on niitä vahvuuksia, niitä meidän hyviä puolia, mutta meissä on myös niitä heikkouksia. Sitten yllättäen, ainakin mä oman kohdalla huomannut, että se mun suurin heikkous, tai ehkä niin kuin mun se kaikista arin paikka on aika usein siellä mun vahvuudessa. Eikä sanotaan, että mä itse pidän itseäni hirveän hyvänä tanssinopettajana. Mä oon opettanut tanssia nyt aika monta vuotta jo. Ja jos joku rupeaa arvostelemaan mun niin kuin tanssin opetuskykyä, ei tanssikykyä, mutta tanssin opetuskykyä, niin se on se, milloin mä niin kuin leimahdan ja suutun ja loukkaan tosi syvältä. Että se itsetunto, just, mä haluan niin kuin palata siihen vielä siltä tavalla, että kun sehän on muuttuva, ei ole olemassa mitään yhtä itsetuntoa. Mutta just, että yllättäen se, mikä on niin kuin yleisesti tunnustettu vahvuus, niin jos joku sitä rupeaa kyseenalaistamaan, niin mä ainakin mä aika palasiksi. Niin kuin yksi juttu pätee tässä suhteessa, se on se, tämä niin kuin omalta kohdalta vannomatta paras. Kun showbisneksessä, niin kuin kaikessa muussakin on huomattu, Suomessa on tämmöisiä suhdannevaihteluita, että onko nyt suosiossa vai eikö ole suosiossa. Enhän mä esimerkiksi tiedä sitten, kun välillä putoo kuviosta. Mähän on kuitenkin etuoikeutettu, mä en putoo koskaan muuta kuin ihan hyviä ansaitsevaksi. Mun täytyy sanoa, että mä en tiedä, mitä mun päälleni tapahtuu. Mä luulin aikoina, niin tässä vähän aikaa sitten, että musta on tullut ennen aikoina niin viisas, että mä en tiedä, että jos tässä tulee takapakkia, että kyllä minä osaan tämän narsismini pitää tietyllä tavalla hallussa ja en masennu, mutta enpä osaa sanoa. Siis se on täysin avoin kysymys. Muista kerran, kun paikallisradion julkisuuden jälkeen meni vuodeksi Englantia asumaan, ja Cambridgein kadulla kukaan ei tuntenut mua, niin olihan se hirveä shokki. Nehän yritti peittää sen, että ne tuntee, mutta se on ihan varma juttu. Mutta olihan se hirvittävän vaikea. Kyllä siihen tottuu vaan, ja siellä niin rupeaa dikkaamaan siitä, että jengi tunnistaa ja tuntee. Ja niin. Kyllähän se imartelee, kyllä se narsismi on olemassa. Mutta mä haluan antaa sulle yhden lahjan tämmöisen niin kuin lausaduksen muodossa, että sulla on niin käsittämätön tämä sun mottos, eli jokainen on kuollessaan luuseri. Niin se on sitä, jollakin tavalla mä ymmärrän myöskin sitä mustaa huumoria, mikä on sun ehdottomia vahvuuksia. Ja lääkärissä sitä on paljon, nimittäin Helsingissä oli lääkäripäivät jotkut, siis muutama vuosi sitten, ja Hesarissa oli oikein otsikko, miten he niin kuin elämää analysoi, tai yksi lääkäri niin kuin tavallaan teki tämmöisen diagnoosin elämästä. En mä ota tää nyt käyttöön, koska tää sopii musta sun elämän katsomukseen hyvin. Siinä luki nimittäin näin, että elämä on kuolemaan johtava sairaus, joka tarttuu sukupuoliyhteydessä. Tämä on erittäin hieno. Tämä on aivan yhtä hieno kuin yhden englantilaisen runoilijan, jonka nimeä mä en kuollakaan Senecaa muista, että tunnelin päässä on aina valoa, ne ovat vastaan tulevan junan valot. Ja se on mun mielestä kans hieno. Jokainen on kuollessaan luuseri, tarkoittaa sitä, että kun mä olen huomannut, että Suomessa on tullut tämä luuseri-sana käyttöön, ja sillä tarkoitetaan niitä ihmisiä, joilla menee tässä yhteiskunnassa huonosti, ja se sana tahtoo sanoa, että se on heidän oma syynsä. Niin mä haluaisin nyt muistuttaa kaikkia menestyjä, joihin me varmaan jollain tavalla kuulutaan, siitä, että siinä, niin kun kuollessa, niin tässä varmaan sit vähän sitä ennen, niin tuntee kyllä itsensä todella luuseriksi. Ja jos takana on vielä elämätön elämä, niin kyllä sitten vasta harmittaa. Sitten ottaa niin kuin letkun omasta suusta pois. Ja jos mä onnistuisin kirjoittamaan
tällaisen kirjan kuin Henrik Tikkasen Kulosaaren tie 8, silloin mä voisin lopettaa hommani. Ja se, syy on yksinkertaisesti se, että tämä on kääntänyt tämä kirja mut ja tämä trilogia vasemmistolaisesti. Musta tuli kauhean nokkela ja radikaali omasta mielestäni, en kyllä toisten mielestä. Ja mun mielestä tämän vasemmistolaisen vakaumuksessa on kyllä oma koominen puolensa. Että se on tämmönen, siis munhan tarina on se, että mä oon porvarispenskojen tämmönen keittiökapina. Ja täytyy sanoa, että Henrik Tikkanen on siunattu mies sikäli, että koskaan en olisi voinut mainostaa omaa radikalismiani, ellei Henrik Tikkasta olisi ollut olemassa. Ja se, mikä on yksi toinen asia tuossa kirjassa, niin kyllähän tämmöinen mustan huumorin ystävää se, että kaikki kulissit romahtavat, niin se on elämän huippuhetki, kun maskit tippuu.